Miksi hakusanamainonta? Hakusanamainonta tapahtuu siellä ostosuppilon loppupäässä, eli se sun asiakas, tai siis potentiaalinen asiakas, tietää jo jotakin siitä sun palvelusta ja etsii joko siitä lisätietoa, tai on suoraan jo valmis ostamaan sen palvelun. Tämmöisiä esimerkiksi, kun varataan vaikka kampaajalle aika, niin se haku voi olla jopa, että varaa aika kampaajalle Kuopio tai kampaaja Kuopio. Silloin yleensä haetaan jo ihan sitä, että varataan sitä aikaa. Hakusanamainonta siis ei käy sellaiselle palvelulle, joka on aivan uusi ja ennennäkemätön, josta kukaan ei ole aiemmin kuullut, koska kukaan ei välttämättä osaa vielä googlettaa sitä. Mutta siihen on sitten ihan omat kujeensa. Mutta yksi paras asia hakusanamainonnassa on sen kustannustehokkuus. Koska asiakas on hyvin lähellä sitä ostopäätöstä, saadaan ne mainontaan laitetut eurot heti poikimaan ja maksat käytännössä vain jo palvelustasi kiinnostuneesta sivusta käynnistä. Mutta tässä vaiheessa sitten saattaa tulla se kysymys, että no entäs sitten hakukoneoptimointi? Mä haluan päästä sinne orgaanisiin hakutuloksiin. En halua laittaa rahaa Googlelle, että mä näyn siellä tuloksissa. Miksi pitäisi maksaa jollekin Googlelle, kun mä voin maksaa jollekin tekijälle, joka tekee sitä? No, on hyvä muistaa, että ne hakusanamainokset on aina, siis ihan aina, ennen niitä orgaanisia hakutuloksia. Eli niitä, mihinkä se hakukoneoptimointi vaikuttaa. Vaikka se optimointi olisi tehty maailman parhaimmalla tavalla ja sä oisit ykkönen niissä orgaanisissa hakutuloksissa, sä et ole ikinä niiden kaikkien hakutulosten ykkösenä. Ja mä voin sanoa, että niitä kuluttajia ei kiinnosta ehkä niin paljon kuin luulisi se, että onko se mainos siellä, tai lukeeko siellä se sponsoroitu ylhäällä vai ei. Etenkin, jos se intentio on se, että nyt mä haluan ostaa tämän palvelun heti, mä tarviin sen. Ja nyt, mitä tänne tulee ensimmäisenä, mikä näistä vakuuttaa mut. Hakusanamainonta on siis siis ainoa tapa päästä sinne aivan ykköseksi. Mutta paras lopputulos tietysti saavutetaan, kun molempia hyödynnetään. Eli sitten ne skeptikot, jotka on vähän silleen, no joku on vaan mainostanut itsensä tänne ylimmässä, en mä tiedä, onko tämä oikeasti hyvä palvelu, mutta sitten se näkee sen saman nimen siellä alhaalla, niin sittenhän se on varsinkin erityisesti vakuuttunut siitä, että joo, kyllä, tämän palvelun mä haluan ottaa, että tämä selkeästi täällä tulee nyt monessa eri kohdassa. Joten hakukoneoptimointi ja hakusanamainonta sopii yhteen. Sitten vielä sellainen viimeinen juttu, että se hakusanakampanja on myös tosi helppo laittaa käyntiin. Se ei vaadi paljon, sinne ei tarvitse laittaa, ei tarvitse tehdä mitään tällaisia videoita, eikä välttämättä, no nykyään itse asiassa Googlen hakutuloksessa kokeillaan jo, tai siellä on jonkin verran jo kuvia, niin niitä ehkä tarvii, mutta loppujen lopuksi sun asiakkaana ei tarvitse tehdä paljon mitään sen eteen. Suhteellisen helppoa laittaa itsekin se käyntiin, mutta vielä helpommin tietysti, kun ammattilainen tekee sen sun puolesta. Mun nimi on Viivi Väisänen, ja mä oon yksin yrittäjä mun digimarkkinointitoimisto Markkinointi Muikeassa. Ja jos sua kiinnostaa, vinkit Google Adsiin, muihinkin digimarkkinoinnin juttuihin, mutta Google Ads on mun ehkä tämmönen specialty, niin laita sitä mun tiliseurantaa.